vuorossa leluista tällainen pähkinänkuoripaketti, mitä tulee tietää, jos ajattelet, että rupeat tekemään bisnestä lelujen kanssa. Esityksen sisältö tulee olemaan, eli ensin käydään tällainen lainsäädäntölistaus läpitte, sitten näitä rooleja ja tehtäviä, mikä on lelu, mikä ei ole lelu. Sen lisäksi on näitä tällaisia tuotekohtaisia vaatimuksia tai yleisiä vaatimuksia, mitä leluille on annettu, lelujen merkinnöistä ja sitten vielä niin kuin esimerkkejä näistä havaituista turvallisuuspuutteista. Ja leluja koskee monikin erilainen lainsäädäntö, riippuu paljolti siitä, että jos on kyseessä tämmöinen ihan niin kuin hyvin yksinkertainen lelu, niin silloin pitkälle pääsee, kun on laki lelujen turvallisuudesta ja valtioneuvoston asetus lelujen turvallisuudesta hanskassa. Ja sen lisäksi sitten tulee semmoisia spesifejä juttuja, kun on sähköominaisuuksia tai tässäkin voi olla niitä radioyhteyksiä tai tällaisia. Mutta sanoisin, että alkuun pääsee ja hyvin pitkälle pääsee, kun nämä kaksi on katsottuna läpi. Et vähän ymmärtää, mitä siellä kerrotaan niiden lelujen. Sieltä tulee soveltamisalat, eri toimijoiden niin kuin velvoitteita ja sitten näitä tämmöisiä yleisimpiä vaatimuksia sille lelulle ominaisuuksille. Ja valtioneuvoston asetuksesta sitten tulee vähän yksityiskohtaisempia vaatimuksia niiden lelujen ominaisuuksille. Kemikaalilainsäädännöstä tulee myös leluille. Leluilla on oma tämmöinen työ- ja elinkeinoministeriön asetus leluja koskevista kemiallisista vaatimuksista, mutta sen lisäksi noita niin kuin kemikaalilain alta tulevia REACH-asetusta, POP-asetusta, eli vähän noita palonsuoja-aineita rajoitetaan ja tällaisia. Jos on lelu, joka sisältää myös kosmetiikkaa, eli vaikka tällainen hiuspää, millä voi tehdä kampauksia ja meikata, niin silloin niitä meikkejä siinä koskee sekä leluvaatimukset että kosmetiikkalainsäädännön vaatimukset. Sitten jos on sähköominaisuuksia, niin sieltä sitten tulee ROS-direktiivistä. Niistä on erikseen esitys, myöskin sit tulossa kannattaa kuunnella, ja myöskin näistä EMC- ja muista sähköturvallisuusvaatimuksista. Eli se, että niin kun mitä enemmän on kaikkia erikoisominaisuuksia lelulla, niin sitten siihen lelulainsäädännön rinnalle tulee näitä muita yksityiskohtaisia lainsäädäntöjä tukemaan. Sellainen, mikä kannattaa nyt ottaa huomioon, kun elämme tosiaan tällaista internet-aikaa, kun internet hiljalleen tulee kaikkiin tuotteisiin, niin niitä nyt myös leluihin on alkanut tulemaan, että on internetyhteyksiä nukkeen ja tälleen, että niihin sitten liittyvät nämä kyberturvallisuusasiat, niin niissä sitten Traficom on se valvova viranomainen. Ja tosiaan on siis oleellista, että niin kuin toiminnanharjoittajana te niin kuin tunnette nämä leluja koskevan lainsäädännön ja että on varmistettu siitä lelujen turvallisuudesta ennen sen myynnin aloittamista. No sitten näitä rooleja ja tehtäviä, että kuka on siihen lelun nähden. Ja pääasiassa se, että valmistaja on vastuussa, että se lelu täyttää kaikki vaatimukset. Ja suunnittelee sen ja valmistaa sen huolehtien, että nämä kaikki velvoitteet täyttyy. Ja tulee tehdä riskinarviointi, että mitä jos jotain tapahtuisi, mitä se voisi olla, miten sen voisin teknisesti estää. Ja valmistajan tulee
lisäksi sitten tehdä nämä vaatimustenmukaisuusvakuutukset ja koota tekniset asiakirjat, joista on nämä erilliset esitykset sitten katsottavissa myös. Valmistaja voi myös niin kuin, asettaa tällaisen valtuutetun edustajan hoitamaan näitä suurimpaa osaa valmistajan velvollisuuksista. Aivan kaikkea valtuutettu edustaja ei pysty tekemään. Maahantuoja on siis sellainen, joka tuo sen lelun Euroopan ulkopuolelta, Euroopan talousalueen ulkopuolelta tänne niin kuin EU-alueelle. Ja sitten se voi olla sellainen, joka tuo sen suoraan Suomeen, mutta siinä tapauksessa, jos vaikka tällainen on sanotaan vaikka saksalainen maahantuoja, ja sitten sinä suomalaisena toimijana tuot sen lelun sitten Suomeen sieltä Saksasta, niin silloin se nimike on jakelija. Mutta että molemmilla on kuitenkin velvollisuus tarkastaa, että valmistaja on laittanut kaikki vaadittavat merkinnät ja niin kuin toimittanut kaikki käyttöohjeet ja tällaiset sitten asiallisesti lelun mukana. Yhdellä lelulla voi myös olla niin kuin useampi jakelija Suomessa, eli voi olla tavallaan yksi, joka on vaikka nyt sieltä Saksasta tuonut niitä leluja Suomeen ja sitten jaellut niitä vielä Suomen sisällä useimmille toimijoille, niin molempia silloin kutsutaan jakelijaksi. Mikä on lelu? Lelu on tosiaan siis tällainen alle 14-vuotiaiden lasten leikkeihin suunniteltu tuote. Aika pitkälti kaikella voidaan nähdä olevan leikkiarvoa, että kyllähän kun lapselle antaa auton avaimet tai telkkarin kaukosäätimen, niin sen mielestä se on aivan oivallinen leikkiväline, mutta se ei ole lelu, koska sitä ei ole suunniteltu leikkeihin. Tämän niin kuin pääajatuksen lisäksi on aika paljon tällaisia niin kuin harmaa-alueen tuotteita, jotka on noissa lainsäädännöissä sitten niin kuin vähän avattu, että tämmöisten ihan perinteisten lelujen lisäksi, että ajatellaan myös, että tämmöinen niin kuin avaimenperä, johon on kiinnitetty vaikka pehmolelu tai muu tämmöinen kolmiulotteinen hahmo, millä lapsi voi leikkiä, niin sellaiset luokitellaan myös leluksi. Ja päiväkodeissa ja muissa laitoksissa käytettävät niin kuin lelut on myös näitä lainsäädännön alla. Jos tulee vaikka tilaajalahjana tai halutaan antaa kaupan päälle jotain, mikä on lelu, niin se silloin sitäkin koskee samat lainsäädännön velvoitteet, vaikka se on annettu ilmaiseksi tai palkintona. Leluautomaattien lelut kuuluu, sen lisäksi etämyyntiverkkokauppalelut. Ehkä nyt tänä päivänä jo silleen ajatellen nyt ihan loogistakin, että ne kuuluu sinne, mutta lainsäädäntö on kuitenkin tuolta vuosien takaa, niin silloin nämä ei ole ollut niin yleistä kuin nykyään, niin tämä on erikseen mainittuna siellä lainsäädännössä, että nämä kuuluu. Ja sitten sen lisäksi käsityönä valmistetut lelut, jotka on tarkoitettu myyntiin, niin sellaisia koskee tämä lainsäädäntö myös. Sitten nämä, mitä lelulainsäädäntö sitten poissulkee, niin on juhlatilaisuuksissa käytettävät koristeet, ilmapallot kylläkin kuuluu, ne on leluja. Aikuisille tarkoitetut pelit ja tällaiset miniatyyri, keräily, pienoismallit, sitten urheiluvälineet, myös lasten urheiluvälineet on yleisiä kulutustavaroita. Sitten tällaiset kansallispukunuket, no keräilynuket, mitä ehkä aikuiset enemmän kerää, niin ne ei ole leluja, eikä tällaiset pienoisilmapistoolit. Ja sitten tällaiset lasten niin kuin selkeästi niin kuin aikuisten koruja jäljittelevät muotikorut, niin ne ei ole leluja. Et sitten taas sellaiset vähän niin kuin halvemmat tai tällaiset, mitkä selkeästi on sellaisia, mitä pienet lapsetkin käyttää siellä niin oman leikin tiimellyksessä, niin niitä sitten taas koskee lelulainsäädäntö.
Vaatimuksia, mitä tulee lelujen turvallisuudelle, niin se pääasia on se, että se lelun on oltava turvallinen sen koko käyttöiän ajan. Rakenne pitää olla tosi kestävä ja ei saa irrota mitään pieniä osia, mihin pieni lapsi voisi tukehtua, mikäli se on siis pienelle lapselle tarkoitettu lelu. Eikä sitten tule myöskään olla mitään pitkiä naruja, mihin voi kuristua. Lelujen ääntä on rajoitettu siten, ettei sitten se lelulla leikkiminen vahingoittaisi lapsen kuuloa. Itse sen lelun lisäksi myös sitä niin kuin lelun pakkausta, oli se sitten pakkauspussi tai yllätysmunien tämmöiset kapselit siellä sisällä, niin niille on kanssa sit rajoituksia, että pusseissa ei saa olla sellaista vaaraa, että se olisi niin ohut ja iso, että lapsi saattaisi sen laittaa niin kuin kokonaan naamallensa ja sitten, että se peittäisi samanaikaisesti suun ja nenän ja siihen tukehtuisi. Ja sitten nämä yllätysmunien kapseleilla on vaatimus siinä, että ne tulee olla ne kapselin osat kiinni toisissaan tai riittävän isoja, että jos lapsi avaa suulla sen kapselin, niin se ei pamahda tuonne nieluun ja jää sinne sitten estämään ilman kulkua. Kemiallisia vaatimuksia on paljon. Ftalaatit oli tuossa reilu 10 vuotta sitten vähän isompi ongelma, tämmöiset muovipehmeentimet, mitä laitettiin sitten muovituotteisiin. Onneksi ei enää niin suuri ongelma, mutta sitten just näitä tällaisia karsinogeenisia ja lisääntymiselle vaarallisia aineita niin kuin rajoitetaan ja tutkitaan jatkuvasti, että löytyykö lisää jotain, mitä pitää rajoittaa. Hajusteita rajoitetaan leluissa. Ja se, mikä niin kuin on sinne niin kuin valmistajalle tärkeä huomioida se, että se niin kuin lapsen käyttäytyminen, niin se ei vastaa ihan niitä aikuisten taitoja. Niin kuin tässä kuvassa, niin lapsi käyttää sormivärejä itseensä, eikä sinne paperiin. Lelujen merkinnöistä, niin lelut myös CE-merkitään, ja se on se valmistajan laittama merkintä, kun valmistaja toteaa, että se lelu on nyt valmistettu näiden vaatimusten mukaisesti ja on turvallinen. Lelussa tai sen pakkauksessa tulee olla valmistajan tiedot, ja sitten sikäli se on valmistettu EU-alueen ulkopuolella, niin myös maahantuojan tiedot tulee olla. Tämmöinen yksilöllinen tunnistetieto, sarjanumero, eränumero, joku vastaava on hyvä olla, koska sitten jos nyt kävisikin ikävästi ja lelusta löytyisi jotain puutteita, niin tällä tunnistenumerolla se pystytään niin kuin jäljittämään, että se puute saattaa koskea vain jotain tiettyä erää, jotain tiettyä valmistusaikaa, että jos vaikka tehtaalla on ollut joku vika koneessa, eikä siten, että se koskee sitten kaikkia, vaikka jos on tuhansia jotain samaa tuotetta valmistettu pitkän ajan aikana, niin ilman tämmöistä tunnistenumeroa, niin sitten viranomaiset määräykset koskee niitä kaikkia. Tällaiset käyttöohjeet, varoitukset, kaikki tulee olla Suomessa sekä suomeksi että ruotsiksi saatavilla. Jos on tarpeen, niin tosiaan lelun ne varoitukset näkyville. Voi käyttää tätä tällaista ikäsymbolia kiellettyä alle 3-vuotiaalta, mutta sen lisäksi tulee kuitenkin olla ilmoitettuna varoitus ja että miksi se varoitus on siellä. Tätä ei kuitenkaan saa niin kuin käyttää muuten vaan, eli mikäli se lelu selkeästi on alle 3-vuotiaiden käyttöön soveltuva, niin silloin se tulee teknisesti olla valmistettu siten, että siitä ei esimerkiksi irtoa niitä pieniä osia, ja tätä merkintää ei saa siihen laittaa, vaan tavallaan tällaiseksi niin kuin oman selän turvaamiseksi. Siihen voidaan myös puuttua, mikäli sitä viljellään muuten vaan. Pehmolelujen tulee olla pestävissä, joko pintapyyhintä tai ihan vesipesu, ja sen merkintä sitten myöskin tuotteeseen. Sitten on leluissa, millaisia puutteita ollaan
havaittu tässä viime vuosina, niin valitettavasti nämä pienet irtoavat osat, jotka aiheuttaa tukehtumisvaaraa, ja sitten nämä liian pitkät narut tai nyörit, joissa on kuristumisvaara, niin varsinkin näissä alle 3-vuotiaiden leluissa on puute, mitä esiintyy jonkin verran. Ammusten liikeenergiaa on tutkittu enemmänkin tuolla Tullin valvonnan puolella, eli siis tälleen niin kuin toisena valvovana viranomaisena leluille Suomessa toimii Tulli, ja he valvoo siis tätä kolmansista maista tulevaa, mitä leluja tulee siis kolmansista maista Euroopan sisälle, he valvoo sitä, ja sen lisäksi he tekevät sisämarkkinavalvontaa yritysten varastoilla, niin he on näitä ammusten liikeenergioita tutkinut enemmänkin, ja niitä sitten aina sieltä välillä löytyy tällaisia, missä on liian nopea tai liian painava se ammus, mikä voi aiheuttaa sit silmävammoja. Ja sen lisäksi nämä niin kuin kuulovaurioita aiheuttavat liian kovaääniset lelut. Virheellisiä ja harhaanjohtavia merkintöjä tosiaan löytyy. Niistä useimmiten saattaa tulla meiltä vain huomautus, mutta sitten jos sellainen on pehmoleluun vaikka laitettu, että kielletty alle 3-vuotiaalta ja siitä sitten irtoaa vaikka pieniä osia, niin kyllä toimet ovat sitten sen mukaiset kuin mitä alle 3-vuotiaan lelulle, vaikka se olisi merkitty. Eli ne tekniset keinot estää vaara on se oleellisin asia. Haitallisia aineita löytyy satunnaisesti. Ja sitten nämä, että tosiaan se lelupakkauksen pussin koko tai paksuus on väärä, jolloin siitä tulee tukehtumisvaaraa. Ja se, mikä nyt on niin kuin havaittu viime vuosina, niin kuluttajien tietoisuus ja kiinnostus näistä aiheista on lisääntynyt, ja he myös ymmärtävät jo vähän vaatia sitten, että toimijat myyvät vain turvallisia leluja. No pääpointit tästä nyt, mitä ehdottomasti kannattaa muistaa, oli nämä 2, eli laki lelujen turvallisuudesta ja valtioneuvoston asetus lelujen turvallisuudesta, jotka kaikkien lelutoimijoiden kannattaa katsoa läpi. Ja tämä, että lelu on siis tavara tai materiaali, joka on suunniteltu alle 14-vuotiaiden lasten leikkeihin. Ja näiden harmaa-alueen tuotteiden suhteen niin harkinnan käyttäminen, lue lainsäädäntöä, selvitä, kysy. Me ei nyt voida ikinä antaa mitään suoraa niin kuin vastausta, että tämä on tai ei ole lelu, mutta me sit johdatellaan lähteelle, mistä siihen saattaisi löytää sitten ratkaisuja. Merkintävaatimukset, eli mitä siinä lelussa piti ollakaan, kaikki CE-merkinnät ja valmistajan maahantuojan tiedot ja kielivaatimukset sekä sitten se tunnistenumero oli ne oleelliset. Ja alle 3-vuotiaiden leluille on tiukemmat rakenteelliset vaatimukset kuin isompien lasten leluille, ja sitä kieltomerkkiä ei kuitenkaan saa väärin käyttää. Kiitoksia. Heräsikö kysymyksiä?